Sori, että mä oon vähän myöhässä, mutta tuli vähän kiire tossa. Eihän siinä mitään. Sä oot 4 tuntia myöhässä. Mennään hakemaan se paku tuolta ja mennään katselemaan, josko sä olet vähän... Jaa, samaa sairaana sinun kanssa. Joo, mutta mä näytän sulle, missä me ollaan menossa. Mä... Kättä tuossa on vittu navigaattori ja laput. Ei tähän kuule vanhaan ladaan saa navigaattoria. Missä me olin mennä? Mä sanoin, että mennä... Oli mukaan tuossa rampissa vai? Joo, mä en tiedä... Tätkone, tonne käkkärään mennä. Mä oon pelinnyt vasemman peili. Oikeen peili. Kaasuun nyt satana. Oikeen peili. Paina nyt sitä kaasua, niin mennään näin nyt. En mä tuossa mennä. Kuka on pelinnyt se oikeen peili? Kato, ei oikeet peili enää. Menee hermot tällaiset. Oikee peili oli tossa eilen vielä. Joo joo. Puros oli se, Paa se vilkku kumminkin päälle jos... Entäs tuotte pitää vilkku, kun tää on kääntyy... se vilkku päälle! Tää on kääntyvien kaistaa. Kaista siinä. Mistä nyt? Vitun on hesalaiset just kommas. Hesasta koko ajan. Oota se. Joo, enkä ole. No. Joo, hesalaiset. Mä oon Porvoosta. Mä oon asunut Hesassa. Niin, mutta... Sinä synnyit Helsingissä. Missä se on se liikennevalo, jos näin? Pirjana. Tiedätkö missä Pirjana ei? Porvoossa. Ei, ne on ollut tuolla Helsingissä, kun on nähty tuolla maistossa. Helsingissä? Kaikki mä osat mennyt. Mitä tässä pitää mennä? Aja suoraan nyt, saatana. Sieltä tulee tämmönen saatanamoinen liikenneympyrä. No se alkaa tässä, häkkyrä alkaa tässä just nyt. Niin, sä olet liikenneympyrästä suorana. Ymmärrän. Niin, no tästä tulee alitte, sitten voi ruveta niin. Kaista. Ja mitä autokoulu ei edes koskaan? Tämähän on mun autokoulu. Sä näet, että mulla oli se lättä tuolla perässä. Niin, mutta sit liikenneympyrästä poistui toinen ulos. Me ollaan liikenneympärin läpi menty jo. No niin, sitten se menit oikein. Kaartuksen mukana se on ollut kaikkea. Pyrkää täällä punaiset talot. Oletko hankkinut sinäkin kunnon auton, saatan sen käyntä rommaa? Mä just sanoin, mitä tykkäät tästä mun okasta. Kato, siis, ai. Takanaan tilaa, sinne mahtuu. Aivan paska. Tänne mahtuu vaikka joku, jos on jo kyydissä tai... Joo, sitten mä tuun sen pemarin kun tuolla naapurilla. Huomaat sä oot hiljaa, sä et oo missään. Sulla ei oo kyydissä ollenkaan. Mä olen näkymätön mies. Näkymätön mies olisi... Ollu hiljainen, jos olet pistänyt sinua takakonttia. Tuommoinen ehkä pitäisi ottaa aina takakonttia, joka... No. Ei tähdä henkilökohtaisuuksia. Tuolla me ollaan vasta Lapualla vasta ensi viikolla. Ellenkä myös on Lapualla, yritän vittu uskoa se jo. Kotitila on Lapualla, mä haluan sinne mennä. Tää se imuri, tuolla tuonne mainitsi. No niin, nyt sekin tippu saa. Anteeksi. Et vittu sotke mun just sai eilen huollosta. Jorma kirsi kirppään ruuveen. Mitä toi tuolta? Täällä alas me ollaan Puolassa viimeiset puoli vuotta. Puolassa et ite. Nonni. Nyt se sun Bönäs taas soittelee tuolta. Täällä vittu sulle vosut soittelee niinku aamusta iltaan. Ollaanko me oikeassa suunnassa? Tää? Mä en tiedä, ollaanko me oikeassa suunnassa. Niin harva meistä on rautaa. Sulle satanas radio tässä vehkeessä. Eikö, pöllitti. Tästä pitää kääntyä, eikö pitänyt? Väärää suuntaan, saatanan urpo. Mä kysyn, sanoin sulle, että suoraan tuota tietä. Niin sä käännyt sivutielle. Vittu. Ymmärryksessä on vissiin vikaa tällä jätkällä. Ja ei ku kaverin eteen. Ei ollut kaveri kyllä toi jätkä. Come on, mulla oli korttinen sua, ite tein pahvista. Se on vitsi. Heitän helvetti ympärissä sun autossa. Voi vittu kun on uuno taas ratissa. Älä huuda mulle. Ne on sun pontikat mitä tämä on hakemaan. Yhtään ei juo, mä ei sun saatana lale. Hei,
kun me saadaan se pakettiauto, niin käydään ostaa kaljaa. Minä en olutta juo. Uskon no. Perkeen ja... Vittu, minä juon ne itse, juot sitten vaikka vettä. Mä Pemari kuinka lähellä tossa. Tuo on kyllä... Mennään takana. Vielä ohi siitä. Ui, kato, ohi. Paina nyt sitä, meillä on pikkusen kiinni. No vähän rupee olemaan pikkuhiljaa, kun sä tähän satanat nysverran. Vittu 4 tuntia piti venaa sua siellä. Ai kuka venaa se ketä? Vittu, sä oot huumori ihmisiä. Niin, hauska juttu joo. Joo, sun naava pärsäskin on sen näköinen, että sä oot niin huumori ihmisiä. Että... Mä oon sun päästä kautta uuteen uskoon. Sun naama, se on melkein kuin vitsi. No niin, ohi tässä nyt. Ei jumala. Ei, tässä on kuitenkin liikenne, että tuohon koulu melkein lähellä. Mistä sä oot on moraalisoppinut? Muropaket ja sänkin myös, niin sanoo ajokortti. Taisi olla silloin, kun istuit pari vuotta. Ei palata siihen asiaan nyt kuitenkaan. Kato, se on varmaan joku italialainen tossa edessä. Mä luulen itälle, mä luulen, että on kyllä kun toi... Karpakäsi, se on kumminkin. Pimeitä pizzaa vie kuskaa johon. Eihän pizzaa tommosella autolla voi kuskaa. Voihan sitä. No voi. Sulla apukuljettaja. Come on! Et punaiset valtuot kestää näin saatanan kauan. Eihän tässä mihinkään piirry. Vain. Se on huotsikka, missä me mennään. Ei tuo kyllä ole mitään pakettiautoa, mut... Se varmasti... Sunhan se piti sinne järjestää. Hei, se piti sun... Sunhan se on meiniä se oli. Ei, kun sun kaveri, mikä Jaska vai Jorma vai Erkki vai... Niin, Jaska sanoi, että se ei hae se. No, joka tapauksessa tämä on se mesta, missä meitä se pakko piti saada. Mitä se menisit? Tällä sun paskaladalla hakee vai? No ei täällä vittu paskaladaa voi pistää niitä pontikapaanoja, mutta ei täällä mitään pakkoa. Vittu. Missä se tulee edes? Vittu ikkunääntäri. Kiinnostaa yhtään se juttu, jos nyt saatan. Sen tänne koin parkkiin. Ei, jos me poltetaan tää auto. Vittu, ei, poltetaan mun saatana. Tätä kallisarvusta rungua vai? Sä oot pakotus enemmän, mitä tästä on saanut. Noni. No niin. Löytää se paketti, kun se mikä se on, Erkki vai kuka sen tähän toi? Ei se ollut Erkki, ku... Siis ne on niitä sinun kavereita. No toimii tossa vaihteet sentään. Toimii, on se käynnissä tää vehe. Minkälaisen romun sen tänne meille tuonut? Noniin. Älä ajo ton mumman päälle, mä tunnen ton. Se on noin kalastuskerhossa. Ai toi? Ei se ollutkaan mumma, toi ku toi se tytär. Ei, ku tää on Sihvosen Kaiskin tytär muuten. Sihvosen Kaiskin? Oot se ihan varma? Se oli itse asiassa muuten, just kun mä sanoinkin meille. Kato, eteenpäin. No kato, ei, kato sitä. Elä nyt jää juuttumaan siihen. Kurkka nyt vasemmalle enemmän. Näet sä sinne? En näe. Mä tuon päätä vittu eteenpäin, niin sä näet sinne. Tulee. Voukkaan. Mä en käynyt sitä vehen. On se. Ei, se sammu saatana. Tää on paska tää auto. Hei. Tää on sun kaverin. Pidä tätä auto. Millähän voin pitää se karttaa, kun sun kaveri hammaa auto. Mennään vasemmalle. Ui vittu, mä arvasin, mä annan sulle ton karttalapun, niin susta ei oo satanaa mihinkään. Oikeelle piti mennä. Älä vittu pitää tähän keskelle tietä. Ihan sama, saatana. Herra on hyvä soittaa jonnekin. Ihan sama. Kylmälaukullinen kalja. Ai se rupes nyt niinku ryyppäämään. Vittu kun tässä ei mene vaihteet päälle tässä ne, romussa. Ne, vittu, osaa. Kato nyt. Kylmä tää on nyt jäässä. Jos on pakko jäädyttää nää kaljat. Mä tiedän, että sä tykkäät kaljasta ja näistä on jäädyttää. Kato mikä urva. Mä lauta mikä urva. Mä oon vielä hileissä. Jätkä on muuten urva. Noni. Tää on hiljaisa tää kaljennus. Ihan sama. Miksi sun piti pistää se kiekka niin kylmään? Tää on hiljaisa tää kaljennus.
No niin, pitäkää vittu sitä väliä. Mä ajan tähän väkisin ihan joka tapauksessa, saatana. Kenen penalla? Saatana. Älä! Jumalauta meni läheltä. Eikä mä ajan ennenkin näitä, saatana, sun kaverista paskaa. Edelleen sun kaverin. Ei ole, kun se, sinähän sen... Se oli sun kaveri, joka tän tähän sitten toi. Sun, sun kaverin piti tää aikaisemmin hoitaa. Se oli sun kaveri, joka tän toi. Niin, joka sun kaveri jätti hoitamatta. Ei se mitään vei, kun se toi sun kaveri, joka tän toi. Saa tässä avaimet, alkaa vetää, älkää tulko vittuun. Pisteen. Mä jätit sen asian hoitamatta. Jätitkö sen? Enpä, ei se on mun syy, että se... Sun kaveris hoidaa sitä autoa, että mun kaveri joutuu hoitamaan sen auton. Ei se on mun syy, että se ei tullu. Missä se vittu mun tuoppikin on? Nyt rupes ottaa pannua, nyt onneksi tää menee tällaista. Sä oot hukannut mun tuoppikin johon. Se on sun kädessäsi. Ei, kun tää on tölkki, mutta mulla on se lasituoppi jossa. Nostat sen tonne... Hetkinen. Ei vittu, eikä sit jäänyt sinne okaan saa. Se jäi sinne kyllä. Älä mua... Vittu, käännä ympäri, käydä hakee sen. En varmasti muuten käy. Se oli kristalli se tuoppi. Se ei oo mikään he hala. Se on... Työnnä hanuliissa. En voi työntää, kun se on siellä, mutta se on kalliimpi kuin sun vittu elämä koko. Tää on muuten tästä seuraa vasen. Sun piti olla, niin, sun piti olla kartalukija, mutta... Tästä oikea. Mm. Huvittaa tosi jätkän toiminta. Ei mitään toimintaa. Mun toiminta. Jatkaa niinku... Oh, ja mä en sano enää yhtään mitään. Oi vittu kun röhtäisit. Ei monta kaljaa muuten vetää ennen kuin tulit. Sä et edes juonut kaljaa saa. Joo, mä kaksi. Niin sanoit muuten, että sä et juo kaljaa. Nyl. Tää jokin metsäsiimekseen pistää parkkiin, niin vähän se biiliä lähtee etsiä sen. Sä et tiedä, missä ponupanno on. Sinä on. Aina. Jos sinä oot hoitanut sen seuraavaan auton, niin sitä ei todennäköisesti ole. On se. Ei se, ole. Se auto on siellä ihan, kyllä, mutta... Ihan varmaan. Tai sitten jos on, niin se on joku saatana puolella. Joka on puu kaatunut tielle. Joo, niin. No niin. Eikä se ole kuin mennä tästä etti. Onko se puu sun? Sä tiedät, missä kontikkapannu on, joten... Sun löytä sun homma vallassa autolla. Luotsi on hyvä. Älä vittu, ei. Muista, että tää tie pettää, jos sä tänne... Sinä sä petät enemmän kuin tää auto. Jumalauta. Nyt mä oon tässä... Keppu mun työntää. Ei vittu mene työntää. Otapa pakki. No niin, kyllä se tästä lähtee. Tai. Siis minkä takia sä et voinut hommata sitä hiaseen? Neliveto hiaseen, mitä mä sanon. On tässäkin neliveto. Yö tulee saatana sun kanssa täällä pyörittäessä. Pistä se neliveto nyt päälle. Niin... Eteenpäin ei pääse. No ei pääse varmaan. Pistä se neliveto päälle. Jotta noin. Kato nyt, heti lähti vetääkin sen neliveton päälle. Miks se toimii eteenpäin? Toimii se. Noin. Sun homma auto. Hei, tää on kuule Venäjän valmistama. Venäjän... Tai siis neuvostoliittolainen biili, tällä riittää tuuhun. Äitis oli Venäjä, joten futsoi. Se ei tästä nyt tähän asiaan miten. Kyllä se liittyy pääsi. Se ei varmaan tässä tiellä ole kuitenkaan se pontikapan. Mä luulen, että se olisi metsikössä. Olisiko se metsikössä? Mutta mä en muista, mihin se piilotettiin. Piilotettiin. Vittu, sehän pitäisi pulputtaa siellä iloisesti, sieltä kuuluu tänne tielle asti se pulputtaa. No sehän se varmaan fiksuta onkin niin. Sä oot ikinä vissiin viinaa valmista. En olekaan, paitsi vähän hiilijuomuja. Olek sitten hiljaa ja istu siihen. Elä ajan vittu, tossa on niin mötikköä toi. Tuossa on kohon ajan, kun mä oon tullut sinne aamuun asti. Tässä se oli. Mutta missä on? No missä syö? Meillä on metsäsiimeksessä on, mutta... Tää on hyvä toijat tuolla, et lähti poikkeamaan tästä tieltä kyllä kovin äkkiä. Pena oli mukana siellä, käytiin viemässä sinne. Mennään pahka Ousin suuntaan. Mut se oli kato kuskina, kun mä istuin kyytissä. Niin känni, sä taas varmaan. No, pikkusen. Hei, oot! Hetkinen. Tuossa on noit
Ei kun ei ollut. Mä katsoin, että tässä on nyt tuolla suurisuusviivoja, mutta ei ne ollutkaan niin. Ei. Hei, se on muuten tässä. Tässä. Ja tosta katon nyt tästä näin. Tosta kivien yli ja tuolla se on kukkuna. No ollaan, mennä vittu sitten vaan. Ei tällä paskalla päällä. Kyllä vauhtia vaan, niin kun se nousee siinä. Jos vaan saa ajaa. Ellei sitten ruopu vittu sitä myötä. Ei lähe. Se on siihen jäi. Tuli kävelyhommi, kuulit. Vittu jumissa saman tien. Saa kato. Noni. Hyvät savutähti ainakin. Olet voinut makkaraa paistaa noissa savuissa. Tää on jossain edelleen siihen vasemmalla se. Tää on hajos tähän. Et oo varma, että se... Pakki pelaa kyllä. Sanoa, että niinku harva meistä on rauta. Mä tannakaan sinä saasta. No niin kato Puotsi, se on kyytti. Et sä tola pääse sinne. Se on jalkapelillä mentävä tää loppu. Sää potkua noin. Oh, sori. Mä en muista, et suotaan heinän uhaa. Ei ku toi, pakokaa. Pakokaa. Mä vedetään. Tää kuitenkin se 120 litraa kuluttaa satasella. Vähän. Milloin sä oot tämmöisellä rommulla 120 kilsaa ajaa? No ei kertaakaan, mutta kaverit sanoi, että sen verran se kuluttaa. No kuule, luota, että on säiliötyhjinen aika äkkiseltään tässä. Tällä aikaa möy. Mitä mikään metsäkone on se? No vittu, tää kulkee puu. No, se on kirjaimellisesti puussa. Mitäkin mun vuoden kemenen kävelemään? Mä en rupee kävelemään. Tiedätkö, kun pääsee pongaisen polkua? Sä tiedät sä varmaan, että sä oot sinne vienyt sen, mutta... Haluatko sinne yrittää vai mennä vaikka kävelemään? Mennään kävelemään, mä sanoin sulle jo. Tää painuu tänne pohjimöiden. Vittu. Tänään nyt onko se nyt ketään muuta, että vittu me pontikka painut nuoriin. Rennä ja... No niin, kato. Siinä on paketti, jossa on vetsi. Niin kuuluu. Niin harva meistä on rautaa. Ainakaan siinä. Katsotaan taakse. Kato, siinä se vahinko. Sä et katso yhtään taaksepäin mitä siellä on. Pidä nyt se kiinni, mitä olen sanonut. Vielä se aukoo päätä tuossa. Tää kartalukija on ihan niinku huokas. Haista sinä nyt kersaa. Haista sinä paska kunto taivas on niin tumma. Ja... Mistä se on valot tähän rummun päälle? Nää sun kaverissa autoja. Onko ne poliisit perässä vai mikä tää on tää piippaa? Onko se mun kalsarit vai? Kalsarit on piiponut jo viimeiset 5 vuotta. Ei, se on muuten Skoda takana. Pistä parkkia niinku tää. Pistä parkkia. Noni, stoi. Ja pidäpä sitten turpasi. Kiinni, kiitos. Mulla on täällä kaljatuoppi, mulla on kuitenkin täällä vänkärin paljon, mulla on ihan sama, koska se